olisi Xbox täällä ja nyt me ilmoittelisin vähän asioita ja pelaisin tässä Minecraftia taustalla. Mä en tiedä mikä ihme toi mun autos oli, mutta ei sillä ole mitään väliä, koska ei siitä aloitukset ole kauheasti hyötyä. Mut. Joo. Mutta kuitenkin siis. Joo. En tiedä yhtään mistä puhuisin. En tiedä mitä mä teen tällä hetkellä. Mutta kuitenkin minulta ollaan kysytty vähän nyt Minecraftia, että voisin kuvata sitä. Joo, mutta kuitenkin. Elikkä siis. Okei, joo, mä lopetan tänne, ei tässä ole mitään ideaa. Mennään jonnekin muualle. Toi on aina sinne välissä haluun. Mä en halua mitään noista. Vaan mä haluan mennä Dominateen. Okei, 19 sekkaa ei ole noin aikaa. No niin. Nyt puhutaan asiaa. Tää on siis joku ihan vaan random video, jonka mä haluan kuvata nyt. Oli outoa. Mä en tiedä mitä ihmettä siinä kävi. Mut kikattiin lentämisestä. Tästä tulee kans taas ihan täysin turha video. Voisi vaihtaa jopa peliäkin. Time's out. Ja mä vähän peliä, mä tuun ihan just takas.
you had to kill to get your thrill. Well, I bet it stings to give up